Moikka! Nyt alkaa helmikuun kuukausivideo. Ja tää helmikuu lähti todella vauhdikkaasti liikkeelle, koska heti näin ekana päivänä mulla oli uuden asiakkuuden käyttöönottopalaveri 8 aamulla ja se kesti 1,5 tuntia. Joten ainakin pääsi heti työntekoon liikkeelle, mutta mulla on tietysti semmonen fiilis, että tästä asiakkuudesta ja tästä kuukaudesta niistä tulee hyviä. Let's go! Huhu, mä kävin salilla ja mulla on ollut noin 1,5 kuukauden salitauko, koska tossa ennen joulua mä tein ihan sikana töitä tietokoneella ja myös treenasin tosi paljon, niin mulle tuli molempiin ranteisiin jännetupentulehdus. Ja yleensä silloin mä otan pikkusen taukoa treenistä ja sit se lähtee itsestään pois. Mut nyt, koska mulla oli oikeasti ihan sikana töitä, mä naputin konetta kaikki päivät ja sitten mä kävin salilla ja kuitenkin siellä myös tarvii niinku puristusvoimaa, niin sitten se vaan paheni molemmissa käsissä. Sitten toisessa kädessä meni niin pahaksi, että mä en voinut esimerkiksi kantaa tyhjää lautasta, koska siis mä saatoin vaan pudottaa sen, koska se kipu oli niin kovaa mun kädessä, että mä en voinut pitää sellaista kanto-otetta. Niin sit oli pakko tehdä se päätös, että pidän vähän taukoa treeneistä, että ei tästä tuu mitään, että mä vaan niinku ulvon kipusta siinä. Niin olin sitten pois treenistä ja tälleen mun on ollut tarkoitus pikkuhiljaa valata takas tekemään nimenomaan niinku alakroppatreeniä. Mut siinäkin kaikki esim. Kyykyt ois ollut kieltolistalla, koska niissä meni pitäis sit tangosta kiinni ja mun kädet ei kestänyt niinku mitään. Mut joo, sitten kun katos se rutiini, niin sitten oli tosi vaikea enää palata ja just tekemään vaan niinku tyyliin juoksemista ja niinku jotain tyyliin jalkapressiä, niin sitten se venähti 1,5 kuukauden mittaiseksi ja nyt mun kädet on niinku, sanotaanko, että ne on melkein parantuneet, ei ihan täysin, että mä edelleen tunnen sellaista pientä jäykkyyttä ja niinku semmoista, että ne naksahtelee tosi paljon ja sellaista, mutta paranemaan päin huomattavasti parempi kuin silloin aiemmin. Niin nyt mä palasin salille ja mä tein ekana treeninä nyt tämmösen niinku selkätreenin, koska musta tuntuu, että mulla on jotenkin tosi nyt taas jumissa ja kipeät niskat ja hartiat, niin sit niihin auttaa selkätreeni. Enkä sinänsä ihmettele, koska istun tosiaan kaikki päivät koneella tekemässä töitä. Mut oli hyvä treeni. Toivottavasti mä tästä nyt pääsen jatkaa sit helmikuun treeniputkea vähän paremmin kuin mitä tässä nyt on ollut viime aikoina. Hello täältä metsän keskeltä. Nyt on hypätty taas ajassa vähän eteenpäin. Nyt on perjantai, en muista monesko päivä, mutta on taas lounastauolla kävelyllä, tällä kertaa siellä toisella järvellä. Ja tää viikko on ollut mulla oikeastaan aika semmonen passiivinen ja huono, ihan suoraan sanoen. Mutta ei se mitään, koska seuraava viikko on taas sit paljon parempi varmasti. Mutta se, että miksi tää viikko on ollut huono, niin se johtuu siitä, että että tiistaina mulla oli kova migreenikohtaus. Silleen, kun mulla tulee migreeni, niin se ei oo mikään pikku päänsärky, vaan siis muun muassa lähti näkö toisesta silmästä. Niin se sit vie kyllä koko viikon fiilistä, koska vaikka mä sain sen kohtauksen katki sinä päivänä, niin ei se ole silti kokonaan pois. Että kyllä mä oon silti syönyt särkälääkettä nyt muinakin päivinä ja edelleen on vähän semmonen pöhnänen olo päässä, jos näin voi sanoa, että ei oikein toimi vieläkään kunnolla kaikki. No joo, wow, hieno aurinko tuolla. Ja sitten mä olin eilen toimistolla aamupäivän. Mun piti kuvaa sieltä, mutta mä otin mun kameran kotiin perus. Mutta ei se kyllä ollut silleen mitään mielenkiintoista, koska meidän firma on tullut siis harjoittelija ja mun piti vaan hänelle sitten opettaa yhtä
ohjelmiston käyttöön ja siinä meni koko aamupäivä ja sitten lähdin kotiin lounas aikaan ja tein iltapäivän kotoa. Nyt täällä tietenkin tuulee niin paljon, että mä en varmaan voi jatkaa tätä kuvaamista. Siis mä en tiedä missä vaiheessa mä oon napannut tällaisen mun käteen. Mä yhtäkkiä huomasin vaan, että mulla on tällainen juttu mun kädessä, tämmönen heinä. No joo, tää February, mikä se on, helmikuu, niin se on mennyt jotenkin tosi nopsasti jälleen kerran. Se menee aina, koska se onkin lyhyt kuukausi. Mut silti jotenkin hullua, että ollaan jo jossain puolivälissä. Ja on ollut tosi kivat ilmat. Silloin alkuun sato lunta. Mutta täällä on oikeasti siis paistanut aurinko. Hyvin monen päivänä on paistanut aurinko. Ja itse asiassa aika hauskaa, koska mä oon aina ajatellut, että Tukholmassa ja Helsingissä on semmoset suht samanlaiset säät. Ja sit mä katsoin tämmösiä tammikuun vlogeja niinku Suomessa asuvilta, Helsingissä asuvilta. Ja sitten ne oli vaan silleen, että tyyliin 2 kertaa paistanut aurinko tammikuussa. Ja mä olin, että what? Täällä on kyllä niinku ollut tammikuussa enemmän aurinkoisia päiviä kuin ei-aurinkoisia. Niin se tuntui tosi hassulta. Et ehkä ne ei sit kuitenkaan olekaan ihan samanlaiset ilmat. Mut joo, ainakin tää helmikuu on ollut tosi aurinkoinen. Totta kai välillä tullut lunta ja muuta, mut nyt täällä on taas joku 6 astetta lämmintä ja ihan kuiva maa, eli lenkkarikeli once again. Ja viikonloppuna varmaan tuleekin sitten lunta heti kun pääsen tästä Sodomasta. Hello! Mä kokeilen uutta kampausta, eli mulla on siis ponnari ja sit on letti. Ja letti päättyy tietenkin ponnariin. Musta tuntuu, että monet on käytetty tätä kampausta ja mä en oo ikinä kokeillut. Mä oon tosi huono tekemään kampauksia. Ja nyt mä oon mennä salille ja mä menen vaan juoksumatolle. Ja viimeksi kun mulla oli hiukset vaan normisti ponnarilla täällä, niin sitten on niin pitkät, niin ne huiskii mun selkää koko ajan. Ja tietenkin kun on ihan hiessä, niin se ei tuntunut mukavalta. Niin mä ajattelin, että jos tää on nyt parempi. Koska jos mä laitan semmosen normaalin niskasta alkavan letin, niin sit mun niinku niska hikoaa ihan hulluna ja pää. Niin kokeillaan tätä. Mä oon aika ylpeä, että mä onnistuin tekemään tällaisen. Mulla on siis pitkät hiukset ja mä tykkään niistä tosi paljon, mutta musta tuntuu, että niitä on hirveän vaikea pitää mitenkään, koska mä en oo hirveän innokas laittaa niitä. Ja sitten jos mulla on korkea ponnari, niin se ponnari alkaa olla niin painava, koska mulla on niin pitkät hiukset, että sitä on vaikea pitää. Mut mä oon menossa kesällä yhtiin häihin vieraaksi, niin mä ajattelin, että mä voisin sitä ennen sit leikata sellaisen ihan uuden kesälyhyen kampauksen ja siihen asti nautin kautta kärsin näistä pitkistä hiuksista. Terveisiä juoksumatolta. Hiki virtaa. Hauska, kun tuntuu, että kaikki muut on tosi fresh. Vaikka treenin jälkeen juoksumatolla. Ja mulla on ollut tässä reilu 20 minuuttia ja aivan punainen ja jes. Mutta ei se mitään. Kuuluu asiaa. Mä teen 15 minuuttia juoksua. Nyt 10 minuuttia ylämäki kävelyä. Ja sitten vielä 5 minuuttia. En tiedä vielä mitä, ehkä juoksua. Noniin, juoksumatolta selvitty. Oli kyllä kova treeni mun keuhkoille ja no, ei nyt silleen lihaksille, mutta tavallaan ehkä se on enemmän keuhkoille. Mun jalat kyllä jaksaa, mutta mun keuhkot ei jaksa. Niin oli kova treeni ja hien määrä aivan järkyttävä. Hikoilen tosi paljon tossa ja mun naama menee aivan punaiseksi, mutta ei se haittaa ja mä uskon, että sitten taas kun kunto parantuu, niin ehkä se hien määrä vähän laskee. Mut joo, toi on siis ihan hyvä, että tekee juoksuu ja sitten tekee ylämäkikävelyä ja sitten taas juoksuu. Mutta mun veli laittoi tossa mulle viestiä, että hänellä on mulle joku hyvä uusi juoksumattotreeni, joten pitää kuunnella se ja katsoa, että miten hyvä se on. Mun veli yleensäkin on tehnyt mulle siis saliohjelmat ja sit mä ite vähän sovellan niitä sitten sen mukaan kun haluu vaihtelua. Mutta mä luotan kyllä hänen taitoihinsa. Joo, nyt on ihanan fresh olo. Siis ei silleen fresh, että totta kai vaan niinku hikinen. Mutta tarkoitan sitä, että päivän treeni on tehty. Ja nyt voi keskittyä sitten työntekoon. Ja yksi syy, miksi mä ehdottomasti halusin mennä tänään salille, on se, että mun pitää pestä nämä. Mun pitää pestä mun hiukset. Ja musta on pitänyt pestä ne jo 2 päivää. Mutta mä halusin käydä eka salille, sit vasta pestä.
että mä en pesis joka päivä. Tai se on tylsää silleen, että jos mä pesen niin vaikka tiistai-illalla hiukset ja menen keskiviikko-aamun salille, niin sit se tuntuu ihan turhalta, että miksi mä pesin ne, kun on taas ihan hikiset. Niin joo. Nyt siis kotiin suihkuun ja hiusten pesulle. Mä en tiedä kuuluuko tässä mitään, kun täällä on niin kova meteli, mutta mä oon menossa tapaamaan mun ystävää ja mä oon nyt täällä T-Centralenilla Sokkelossa, koska tää on maailman isoin sokkelo, täällä joku 8 uloskäyntiä ja apua. Ja me sovittiin, että nähdään tossa Sergelin torin uloskäynnillä, mikä on siis hyvä paikka, mä tiedän missä se on, mutta joku viimeisestä 8 yrityksestä mä oon 1 tai 2 kertaa onnistunut löytää sinne ekalla yrittämällä, joten toivottavasti nyt on parempi tuuri. Mä luulen, että mä oon nyt oikealla reitillä. Löysin. Yes. Mä vaan ootan vielä, että Johanna tulee tänne. Jännää. Moi, sä pääset mun vlogiin. Moi! Pääset suoraan mun vlogiin. Hei, tässä on Johanna. Tänään ruuaksi linssikeittoa ja leipää. Mä en yleensä niin välitä keitoista, mutta tää linssikeitto on tosi hyvää ja naapurissa porataan. Kattokaa mikä maailman söpöin kuva Fredistä, mä en kestä. Tää on niin ihana. Ihana. Nautitko auringosta täällä? Joo. Hello. Nyt on helmikuun loppu ja mä tajusin, että mä jotenkin jätin tämän videon vaan ihan kesken sen jälkeen, kun mä olin Johannan kanssa kahvilla. Niin nyt mä tulin vielä loppuun tiivistämään. Oli tosi kiva nähdä Johannaa. Ja helmikuu vierähti nopeasti, kuten yleensäkin, kuten sanoin jo alkuvideosta. Ja tästä videosta tuli myös vähän lyhkäisempi, mutta ehkä se ei haittaa mitään. Ja sitten sen halusin vielä sanoa, että helmikuun viimeisenä viikonloppuna oli UMK-finaali. Musta muuten hauska, että se on finaali, koska eihän niitä ole mitään muita kuin se yksi tapahtuma. No joo, anyway, Kääriä valittiin Euroviisuihin. Yes, it's crazy, it's party. Siis paras valinta ikinä, itsekin äänestin. Ja on niin fiiliksissä siitä ja oon kuunnellut cha-cha-chata tosi paljon. Onneksi olkoon Kääriälle ja ihanaa, että saadaan Suomelta Euroviisuihin nyt sellainen raikas edustaja, joka on erilainen ja ainakin toivottavasti mieleenpainuva. Se on mun mielestä tosi mahtavaa. Ja aion seuraa myös Melodifestivaaleina ja nyt tämän loppuun Mellossa on vielä 2 kierrosta jäljellä. Eli on Under Chancen kierros ja sitten on toi finaali. Ja uskon, että Loreen tulee voittamaan, vaikka en välttämättä häntä itse laittaisi uudestaan Euroviisuihin. Koska miksi sä haluat sinä uudestaan, jos sä voitit jo kerran, vai onko sun juttu vaan voittaa Euroviisut? No, kai sekin on ihan ok. Mutta nyt kiitos paljon, kun oot katsonut tämän videon ja me nähdään ensi videossa. Pistä peukku, jos tykkäsit ja tilaa mun kanava. Moi moi! Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.